päätoimisesti soitetaan Länsi-Uudenmaan musiikkiopiston sinfoniaorkesterissa. Ja sitten näitä kvartettikokoonpanoja tehdään aina sitten vähän tilaisuuksien mukaan. Muisteltiin näitä lapsuusmuistoja niin 1-vuotiaana vauvamuskariin ja siitä sitten lastenmuskariin. Ja 6-vuotiaana päätettiin sitten, että pitää hakea jotakin soitinta opiskelemaan. Ja sitten viulu olisi ensimmäinen vaihtoehto ja sillä tiellä ollaan edelleen. Päivästä toiseen pitää niitä samoja asioita jankata uudelleen ja uudelleen. Se on oikeastaan kaikissa varmaan harrastuksissa, missä vähänkin on kilpailuhenkisyyttä tai muuten vaan, että pitää kehittyä eteenpäin, niin se on se sama juttu, että aina vaan pitää harjoitella lisää. Ja sitten välillä se on tosi rankkaa, välillä taas maistuu sitten se harjoittelu enemmän, mutta kyllä se sitten palkitsee loppujen lopuksi. Mä en tiedä, mulla ei ole muistikuva, että oliko se itse oma valinta, että mä lähdin musiikkiopistoon soittamaan vai oliko se mun äitin valinta. Mutta joka tapauksessa tästä on tullut mulle rakas harrastus ja tosi tärkeä. Ja en ole kyllä yhtään katunut, että on laittanut mut tänne. Et ei ole mitenkään pakotettu olo. Paljon tuottaa ongelmia välillä, se motivaatiopuute ja sitten semmoinen kärsivällisyys, että pitäisi vaan oikeasti jaksaa niitä asteikkoja ja sitten hinkata ees taas, vaikka tekisi mieli sit soittaa jotain biisejä tai muuta, mutta sitten ne tekniset jutut, mitkä vaan pitää osata, niin me ollaan oltu soittaa, tai mä en tiedä, onko meistä kaikki, mutta mikä tää on? Operettia, just niin, oltu käytiin ympäri Suomea soittelemassa, sitten me ollaan käyty parissa maassa soittamassa, ja tämmöiset isommat jutut on mun mielestä ainakin tosi kivoja ja sitten muutenkin kun pääsee itse soittamaan, jos on semmoinen biisi, mihin pääsee oikeasti sisälle, niin se on ihan parasta se tunne soittaa. Meillä on tosi hyvä porukka kasassa, että niiden kanssa on tosi hyvä soittaa. Ja sitten myös se, että viulun soittaminen tai ylipäätänsä jonkun soittimen soittaminen mahdollistaa myös sen, että osaa soittaa jotain toista soitintakin ehkä mahdollisesti. Muskarissa ollaan oltu ja soitettu kannelta ja sitten just 7-vuotiaana viulua alettiin soittamaan. Ja sitten just soittimet on vaan lisääntynyt tässä vuoden aikana, tai vuosien aikana. On tullut saksofonia ja pianoa ja tällaista. Yksitoista vuotta soittanut ja en mä vielä todellakaan kaikkea osaa eikä kukaan osaa, että aina voi oppia uutta. Ja sitten välillä tulee sellaisia vaikeuksia joidenkin asioiden kanssa ja sitten niistä vaan pitää että niitä ei heti voi tavallaan oppia, ne pitää oivaltaa ja siinä menee kauan aikaa ja se vaatii just se kärsivällisyyttä kanssa. 3-4-vuotiaana tavallisessa muskarissa ja sitten 5-6-vuotiaana kantelemuskarissa ja sitten mä oon päätynyt hakemaan sellon soittoa opiskelemaan sitten 7-vuotiaana kun meni 1-vuotiaana.